No niin, hyvää iltapäivää. Mennään katsomaan, mitä täällä tapahtuu. Wow, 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 wow. Tällaista täällä tapahtuu täällä. Tapahtuu tällaista. Joo. Tällaista täällä tapahtuu. Mä aloin vesi. Mulla olikin vesi vähän liian, tulikin liian täyteen toi vesi, ei se mitään haittaa. Kuuma vesi tuli vähän liian, ei se tuli liian ylös, mutta tuli kuuma vettä aika runsaasti. Sitten täällä otetaan tosta vähän tällaista nyt tonne joukkoon. Noi. Kai se riittää siinä. Tuli vähän tahmeeksi tää käsi, kun toi on vieläkin tahmee toi pinta tossa, kun se oli falskannut. Mikäkin vähän falskannut. Noin. Minkäs? Toi sinne, noin. Lusikka sai mennä sinne. Toi saa mennä sinne. Sitten toi nyt siirtyy tosta nyt hetkeksi tohon. Siihen siirtyy se. Sitten tänne menee tommonen. Mä tiskaan tuossa kohta astiat. Näin. Näin tässä toimitaan sitten, että kahvikuppi saa mennä sinne, juomalasi saa mennä sinne, muovimuki saa nyt mennä sinne, noin toi. Tätä mä en nyt vielä tonnan otan pois, tota mä en vielä katon sen kohta ton. Toi pitäis katsoa loppuun. Sitten on vielä tällainen, mistä mä oon syönyt jogurttia, mysliä. Tän mä tiskaan pois. No perkele, kun sä lähdit sinne nyt pyöriskelemään. Noi pitäis saada pois. Nää on putsattu ja nämä. Teekuppia mä en putsaa pois. Laitetaan sinne vähän vielä tiskiainetta, niin varmasti siellä on tiskiainetta. Noin, nyt siellä on sitä tiskiainetta. Noin. Joo, kohta aletaan tiskailemaan tässä ja katsellaan minkälaista tiskiä tulee. Tiskit. Se on hyvä juttu ottaa tiskit nyt. Nyt mä haluan tiskeistä eroa, niitä on niin pirusti noita tiskejä. Ja tääkin on ruokattomassa kunnossa toi. Toi, niin tohon tarvii kaksi kättä, että mä pidelen sen tuossa alla, tässä alla ja pistän kuumaa vettä siihen sitten tällä. Että täältä pidetään kuumaa vettä näin. Höyryävää vettä, noin. Ja sinne mä laitan likoomaan tän hetkeksi. Noin, nyt se likoontuu siinä. Näin, nyt se likoo siinä, antaa sen liota siinä. Ja sitten kun hetken päästä tiskailemaan. Näin se menee, hyvää sunnuntaita kaikille, tiskailemaan. Se on hieno tiskailla tossa ja katsotaan, että otanko mä tiskeihin musiikkia, kun mä tiskaan, niin kuuntelenko mä musiikkia samalla, kun meikäläinen tiskailee. Sitä voisi vaikka ottaa tabletin ja katsella vaikka musiikkivideoa samalla, kun mä tiskaan, tai kuunnella sieltä pari, mulla on tabletissakin pari musiikkia, niin mä voisin tabletin kautta, mitä musiikkia mulla siellä on, niin vaikka sen kautta kuunnella, kun pystyy kuuntelemaan langattomalla kuulokkeella, kun tässä tiskailee, niin musiikit soimaan. Ai, lähtee niin pirusti tiskit pois, kun saa kunnon musiikilla tiskattua. Ei muuta kuin mä jatkan tästä ja katsellaan ja näkyillään, miten tää tiskit, niin en mä nyt jaksa nyt tiskailuvideoa tehdä. Tässä on teille videoa kerrakseen taas vähäksi aikaa. Niin hyvin tässä menee. Nyt siellä ei sada, mutta katsotaan, mitä tää päivä tuo tullessaan. Oikein mukavaa sunnuntain jatkoa teille kaikille. Oikein mukavaa teille kaikille. Ja jep, ei muuta kuin oikein mukavaa päivää teille kaikille. Mä jatkan tästä. Katsellaan, miten tästä lähtee. Ei muuta kuin se on aamupäivää teille vielä kohta. Ei se ole vielä aamu tullutkaan, kello on yli 12 se tulee kohta, mutta puoli, niin, 12 se tulee kohta, 5 yli puoli se on nyt jo, vähän ylikin. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä.